loistava pointti ja havainto Mr. Pertti Villolta. Aivan ilmeisesti toiminnanjohtaja yritti tuoda mahdollisimman paljon asioita esille, että mulle ei jää mitään kerrottavaa, mutta kyllä mä aina jotain löydän kerrottavaa. Ja mä lähden lähestymään tätä turvallisuusasiaa ihan sillä lailla, että ihan ensiksi niin ennen kuin pelastuslaitoksella ainakaan julkisuuteen tuli omavalvonnasta mitään, niin kyllä me asukkaat oltiin jo lähdetty liikkeelle omavalvonnassa. Ja tämä on lähtenyt liikkeelle alkujaan Vuosaaresta ja sitten jopa neuvottelukunnasta on sitten saatu tähän tukea ja sitten nythän tämä omavalvonta on tullut vasta tähän ihan tuoreena. Ja mun mielestä tämä tietoisuus tästä asumisen turvallisuudesta on se kaikkein tärkein asia, mikä pitäisi nyt tiedostaa. Ja kun puhutaan pelastuslaista tai laista yleensäkin, niin mä katson, että lain heikkous on tällä hetkellä se, että se lähtee tästä osakeyhtiöajattelusta, että on se yksi talo, missä on nämä toimijat. Niin kuin varmaan kaikki tietää, että ongelmia tulee tai sanotaan näin, että haasteita tulee enemmän heti, jos se itse omistaja ei asu siinä kohteessa. Ja nythän on lähtenyt niin kuin, tämä hyvin meillä siinä mielessä liikenteeseen, että se on niin kuin kaikessa tiedetään, että niin asumisen hinnassa kuin asumisen turvallisuudessa paras juttu saavutetaan yhteisesti. Alueyhtiö eikä HEKA yksin pysty tekemään, eikä asukkaat yksin mitään tulosta, niin kuin puhutaan parasta tulosta, vaan yhdessä. Ja tämä turvallisuus on nyt sellainen asia, mikä jostain syystä ei sillä lailla liikuttele ihmisiä, kun puhutaan alueen turvallisuudesta. Se kerää kyllä porukkaa, niin kuin, jos järjestää tilaisuuden. Mutta sitten se oman talon turvallisuus, se on jotenkin vähän tämmöistä harmaata aluetta. Ja nyt siihen ollaan niin kuin panostamassa. Ja niin kuin tämä salin porukkakin, kun mä katselen nyt teitä, niin tulee vaan mieleen, että ei ole mulla ainakaan nämä vuodet mennyt hukkaan, kun on kierrellyt, kun teitäkin on täällä näin paljon. Ja hyviä asiantuntijoita olette jo itsekin, että enemmänkin olen kohta huolissaan niin HEKAn henkilökunnasta, että onko heillä yhtä paljon tietoa kuin täällä on monella asukkaalla. Ja siinä on kova arviointi, mutta sen lisäksi olen miettinyt sitä, kun aikoinaan niin käytiin näitä kursseja, niin sen jälkeenhän ne suojeluihmiset oli siellä kohteessa aika paljon yksinään. Ja mikä tässä on nyt niin kuin se mullistava juttu? Mullistava juttu on se, että nyt lähdetään niin kuin verkostoitumaan. Ne suojeluihmiset ei ole siellä kohteessa yksinään, vaan se koulutus ja kaikki tietotaito niin otetaan yhteiseen käyttöön ja ruvetaan verkostoitumaan niin, että eri alueilla näille tulee tämmöistä yhteistoimintaa. Ja sen jälkeen, kun tämmöistä toimintaa saadaan aikaiseksi, niin sen jälkeen rupeaa sitä tulosta syntyä. Mutta ennen kuin mitään tulosta syntyy, niin täytyy olla niin kuin näyttöä. Sitten kun asukkaat rupeaa huomaamaan, että siellä oikeasti jotain tapahtuu positiivisessa mielessä, niin sitten rupeaa kiinnostuskin nousemaan. Mutta nyt sanon sen vaan, että tämä on hidas laiva, on lähtenyt liikkeelle jo 2007. Tämä on hidas laiva saada käännettyä, kun varmaan täällä monikin on näissä asukkaiden kokouksissa ollut ja kuullut, kun siinä on sanottu, kun on ollut tämä turvallisuuskohta, että rupea sä siihen, ettei siinä ole mitään hommaa, että päästään kokouksessa eteenpäin. Ja nyt pitää rupea laivaa kääntämään siihen suuntaan, että siinä olisikin hommaa sitten, jos näin halutaan. Ja se on se kovin haaste. Ja kovin haaste on myöskin se, että kun saadaan koulutusta, niin me saadaan se kaikki osaaminen käyttöön. Ja niin kuin Vuosaaressa mulle tuli ihmiset sanomaan sitten, ketkä halusivat lähteä tekemään näitä asioita niin kuin sitten enemmän kuin vaan siinä omassa kohteessa, että me halutaan actionia, me halutaan toimintaa. Ja sitä toimintaa nyt on yritetty sitten kartoittaa, mutta tämä on semmoista jatkuvaa työtä. Heti jos vähänkin väsähtää, niin heti jotenkin se into loppuu. Ja sen takia mä oon katsonut tämän asian niin tärkeäksi, ettei kukaan voi sanoa, että kyllähän mä muuten rupesin, kun mä en osaa. Että jos tämmöistä halua vaan on ja aikaa, niin sitten jos osaa puhelinta käyttää ja mulle soittaa, niin
mä tuun tukemaan niin, että päästään alkuun ja ei tarvitse siitä olla pelossa. Pertti pystyy ilmoittamaan, kun aikasi on täynnä. Pertti, aikasi on täynnä. Hyvä. Että tämän tilaisuuden jälkeen, niin mitä tahansa on, niin tonne mä laitoin yhteystiedot, niin voi ottaa muuhun yhteyttä. Kiitos paljon.